Milloin ajoit ensimmäisen rallin? Itse ajoin 63. Kyydissä oli ensimmäistä kertaa 62. Miten toimii Suomen liikenne? No vähän puuromaisesti täytyy sanoa. Missä maassa liikenne toimii parhaiten? No sanotaan, että Amerikassa niin hyvin paljon ratkaisut on tehty liikennettä ajatellen. Mitä liikenteelle Suomessa pitäisi tehdä? No, sitä aika paljonkin pitäisi tehdä, mutta sanoisin ennen kaikkea, että annettaisiin autoilijalle vähän enemmän mahdollisuutta ajatella itse. Mikä on lempiruokasi? Äidin lihapullat. Minkälainen on rallin MM-sarja tänä päivänä? Liian pitkä. Mikä on paras auto, mitä olet koskaan ajanut? No niitä on montakin, riippuen aina ajasta, mutta kyllä mä eniten ehkä nautin joskus 60-luvun lopulla eskortin ajamisesta. Mitä rallista tiedetään Amerikassa? Ei mitään. Miksi ajoit helikopterikortin? Tässä iästä täytyy yrittää kehittyä jollain tavalla. Minkä elokuvan näit viimeksi? Nyt täytyy funtsata. Mä näen niitä aika tavalla tuossa Amerikan ylilentäen, sitten mikään niistä mahtoi olla viimeinen. Taisi olla nyt juuri eilen näin Tutsin Ruotsin televisiossa. Onko drag racing autourheilua? Kyllä, kaikki mitkä neljällä pyörällä kulkee, niin kyllä se autourheilu on. Koska Suomesta tulee seuraava rallin maailmanmestari? Voi tulla jo tänä vuonnakin. Kuka se on? Kankkunen siinä tapauksessa. Minkälainen ajokortti sinulla on? Saatko ajaa esimerkiksi bussia? En saa, mulla on henkilöauton ajokortti. Onko se suomalainen vai amerikkalainen? Mulla on suomalainen ja amerikkalainen. Millä autolla ajat siviililiikenteessä? Mä ajan monellakin autolla. Mulla on BMW, Mercedes ja Mazda.